No siis, ai et mihin kahvilasaha sitten oikeastaan pyrkii? No, no ensinnäkin välittämään. Eli meille jokainen asiakas on ihan älyttömän tärkeä. Ja me halutaan, että joka ikisellä ihmisellä olisi täällä meillä sellainen olo, että hänestä välitetään. Ja juuri hänen tarinansa on tälle kahvilalle ja ihmisille täällä todella tärkeä. Ja on todella tärkeää jakaa se hänen tarinansa. Ja mä aina painotan sitä, että jos on jotain murheita, huolia, niin ne voi aina tulla tänne kertomaan mulle. Että ei tämä ole mikään paikka, missä vaan kahvia juodaan. Kahvia on, piirakkaa on, leivonnaisia, kaikkia, mutta se on vain sivuseikka. Että kaikkein tärkeintä on kuitenkin se toisista välittäminen. Mut mitä sulle noin niinku ihan oikeasti kuuluu? Aivan. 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 No mut sehän on täysin ymmärrettävää. Niin. Siitä on niin hetken aikaa, kun Matti kuoli. Haluatko jotain muuta? Jotain leivosta tai ehkä suolasta piirakkaa. Meillä on pestopiirakkaa. Niin. Aivan. Ihanaa, että sulla on ystäviä, kenen luo sä voit mennä. Okei. No mut hei, nauti kahvista ja mä menen palvelemaan noita muita asiakkaita ja huikkaat ihan vaan silloin, kun siitä tuntuu, että haluat juttuseuraa. Ja jos haluat kirjoittaa näitä kuulumisia vaikka ihan tänne kirjaseen, niin meillä on täällä tää vieraskirja sitten. Tänne voi kirjoittaa ihan kaikkia semmosia ikävämpiäkin kuulumisia, ettei se tarvi aina olla niin sitä, että hauska, oli kiva käydä ja tällaista. Että kirjoita ihan mitä mielen päällä on ja mä luen niitä sitten ja sä oot mun mielessä aina, kun mä luen sun terveisiä. No niin.